Aloitetaan pelaajien kommenteista, niin pääsette suihkuun sitten siinä niin vierailta. No, pelattiin iloisella ilmeellä ja haluttiin voittaa, ja mun mielestä se ratkaisi tänään aika paljon. Et voitettiin ihan hyvin se syöttövastaanottopeli sit, ja sitä kautta päästiin ihan hyvin pyörittämään omaa peliä. No, mä oon vähän samaa mieltä tuosta Even kanssa, että meidän puolelta taas puuttui sitten se iloisuus siinä, että sitten saatiin se siinä tokassa erässä vähän nousee, mutta kun ei se ole niinku taidoista kiinni, vaan siitä, että jaksettaisiin painaa eteenpäin. Ja uskoa siihen toimintaan, että en tiedä. Huomista kohti vaan nyt sitten taas pitää vaan löytyä se tappomeininki. Millä eväillä huomista kohti? Mitä sä voit kapteenina tehdä siellä? No, en mä tiedä, mä en voi muuta kuin auttaa, kannustaa ja tsempata. Sitä, että jokainen uskoo itseensä, ja kyllä me niin kuin joukkuehenkä meillä on ihan kohdalla, ettei se siitä ole kiinni, että nyt vaan jokainen sen pitää myös itsekin löytää se tahto ja usko. No, mun mielestä ihan semmoinen kohtuullisen ehjä kokonaisuus meiltä, ja varsinkin ensimmäinen puolitoista erää mun mielestä aika hyvä ja kurinalainen torjuntapuolustuspeli, ja saatiin vastustajan pääiskijät, jos ei nyt ainakaan täysin hyydytetty, niin ainakin hidastettua heitä riittävästi. Ja sitten ehkä hiukasen toisen erään puolen välissä, niin tuntui, että selkä suoristui, että se työmoraali laski ehkä inan ja päästi kaveri mukaan. Ja toki varmaan Kangasalakin hiukan paransi siihen kolmanteen erään. Ja mun mielestä Outi pelasi hyvän pätkän siihen, että hänen kanssaan meillä oli hiukan enemmän vaikeuksia kuin Elisabetin kanssa tänään. Mutta mitään ei ole tavallaan vielä voitettu, ja huomenna uusi peli. Numerot tuossa vastaanoton puolella on aika tasaiset, ainakin tilastolapun mukaan, mutta tuntuisi, että meillä kuitenkin ainakin varsinkin kaksi ekaa erää niin oli niissä mun mielestä, niin kuin Evekin sanoi, niin ainakin hienoinen etu. Näkyy se tilastoskin tuossa, että kaksi ekaa erää. No joo. Tuntuu, että se oli jopa isompikin vielä. Mutta niin kuin Eve sanoi, niin mun mielestä energiakentällä oli tänään hyvä, ja siitä tytöille iso kiitos. Yllättikö vastustajan hampaattomuus tänään? En mä tiedä. Mun mielestä me pystyttiin syötöllä antamaan sen verran painetta, että vastustaja joutuu pelaamaan niin kuin ehkä hiukan mukavuusalueensa ulkopuolella. Ja tänään näin. Huomenna varmaan uusi peli. Silloin kun se peli ei kulje, niin se on kaikille vaikeaa, että ei se ihmisiä tässä vaan olla. Niin kuin Ismo tässä on moneen kertaan näissä lehdistötilaisuuksissa sanonut, että pelaajat sen käsittelee siellä pääkoppansa sisällä, ja toisilta se onnistuu ja toisilta ei, ja tänään näin. Mielestäni meiltä sen lisäksi, että onnistuttiin täällä meidän kuusikolla, niin Englis tuli kaksi kertaa erittäin hyvin sisään ja teki muutaman tärkeän pinnan. Mutta kokonaisuutena hyvä esitys meille koko joukkueena. Ja niin kuin mä tuossa Katjalle sanoin edellisen pelin jälkeen, että hän kysyi, että oliko pettymys pronssiottelun joutuminen, niin totta kai se oli meille pettymys. Ja se apina oli näköjään tuossa alussa selässä, että pikkuhiljaa päästiin peliin mukaan, että kyllä jos katsoo ihan noita virheiden määrää, no esimerkiksi syöttöhän meillä ei purru kuin kolmannessa erässä vasta, mutta jos katsoo virheiden määrää esimerkiksi ekassa erässä, niin me tehtiin, jos laskee syöttövirheet, vastaanottovirheet, lyöntivirheet plus torjuntaa lyönnit, me tehtiin 15 pistettä vastustajalle. Ja koko ottelu, jos lasketaan syöttö, vastaanotto, noi hyökkäysvirheet, me tehtiin 30 pistettä plus 8 torjuntaa lyöntiä. Ne ei tarvitse kauheasti miettiä, että minkä takia ei edes saatu pelistä tasasta kahdessa ekassa erässä. Että sehän on ihan selvä noista lukemista. Meidän syöttö oli heikompi kuin Orivedellä, ja sitten sen osalta niin tietysti mun mielestä torjuntapeli, kyllä hyvä torjuntapeli vaatii hyvän syötön, että päästään rauhassa rakentamaan. Että kyllähän tuo meidän torjuntapelikin aika surkeita on. Mutta siinä tietysti, kun tämä oli niin kuin hävittiin taistelu, mutta ei sotaa, täytyy käyttää vanhaa
kulunutta sanontaa, niin siitä mä oon tyytyväinen, että joukkue kuitenkin heräsi taisteluun kolmannessa erässä ja huomenna on uusi peli ja eihän tässä oota, siis se on huomenna kauden viimeinen tai toiseksi viimeinen peli ja pelaajat tiedostaa sen ja joukkueet tuntee toisensa, että yksilöt ratkaisee, kumpikaan joukkue ei tule yllättäen toista varmasti, mutta sitten katsotaan, että kummalla se päivän kunto on kovempi ja halu voittaa. Että kyllä mä tosi pettynyt joukkueen esitykseen tuossa ottelun alussa, että se tavallaan se voittamistahto ei siirtynyt pukukopin huudoista tuonne kentälle. Mutta kolmas erä oli ihan hyvä ja Outi tosi hieno sisääntulo, että se rauhoitti selvästi hyökkäjiä. Hyökkäjä pääsi paremmin katsoa, mihin lyödään. Sitä kautta saatiin tulosta niin kun pystyttiin lyömään sitä oikeisiin paikkoihin palloa. Orivesi pelasi oli hyvällä sykkeellä ja halusi selvästi voittaa alussa. Ja sai semmoisen yliotteen, että ansaitsivat tuon 3-0 voiton kyllä tänään ihan komeasti. Sitten jos katsoo meidän Daltonin kuukauden pelaajankin saldoa tänään, niin kyllähän huomenna täytyy alkaa ihan eri lukemilla, jos me menetään haastaa Orpo, niin tuon Daltonin luvut. Kaikki on väsynyt ja kaikki on pelannut paljon, mutta katsotaan jos huomenna olisi vähän virkeämpi jalka ja virkeämpi mieli ja haastettaisiin sitten Orivesi ihan tosissaan vielä.